että sä vaikutat taas sen sisäpohkeella sinne sisäkylkeen. Työnnät sitä sisäkylkeä samalla kun sä asetat sinne sisälle. Joo, jatka vaan, jatka vaan. Mut muista myös se ulko-ohjan tuki, että se ei pääse heittämään sitä ulkolapaa sieltä karkuun. Just näin. Hyvä. Ja asetat sinne sisälle taas. Vähän vielä liikuttelet ohjaa. Vähän vielä liikuttele, noin. Sitten otat tämmöisellä kaulalla vähän pienempiä raviaskeleita. Ajattelet, että saatat niinku ihan mini raviaskeleita. Ja samalla vaikutat heponiin koko ajan niillä molemmilla ohjilla. Molemmilla ohjilla. Sisäohjalla vielä enemmän pehmittelet ja ulko-ohjalla otat vähän enemmän puolipidätteitä. Noin, käännä voltti siihen kerran. Ja voltilla ihan mini askeleita. Ihan. Noin. Hyvä. Ja sitten taputat sitä. Okei. Sitten taas vähän eteenpäin. Ja pyöreällä kaulalla. Oikein hyvä. Sitten vaihdat taas suuntaa, käänty ympyrän tänne toiseen suuntaan. Ja taivutat sinne sisälle. Ja taas työnnät sisäpohkeella sen. Sisäpohkeella työnnät sitä kylkeä. Ja asetat sinne sisälle. Sä voit olla siellä päätyympyrällä. Muista ulko-ohja, ulkolapa. Jaa, hyvä. Ja vähän taas niitä mini-askeleita sinne väliin. Pikkasen kiinni. Asetat sinne sisälle. Joo, voltti kerran, kun se vähän jähmettyy sieltä, niin käännä se voltille. Ja käännät, ja käännät. Noin. Hyvä. Ja sitten taas taputat sitä ponia. Hyvä. Okei, taas pikkasen eteenpäin. Vähän eteen. Asettelet sitä. Ja muista ulko-ohja. Ja vähän enemmän ravia. Vähän enemmän ravia vielä. Tsak, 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 tsak. Pikkasen raippa siellä. Noin. Hyvä. Ja sitten taas pieniä askeleita. Ihan prr, prr. Puolipidätteet. Vähän prr, prr. Prr, prr. Ulko-ohjan tuki muistus ja liikuttele niskaa molemmilla ohjilla. Liikuttele niskaa molemmilla ohjilla. Näin. Ja sitten taputat ponia. Hyvä. Oikein. Ja vielä vähän itsenäistä asettelua. Joo, hyvä. Hyvä. Okei, sitten vähitellen menee kevyttä ravia. Päästä siitä kevyessä ravista taas mieti. Osta, että se venyttäisi oikein sinne alas. Oikein hyvä. Venyttäisi oikein sinne alas. Vähän asettelet, taivuttelet. Sä voit ottaa aika rauhallisia askeleita tässäkin, kun sä meet kevyttä ravia. Noin. Se poni venyttää sinne alaspäin. Eli sä haluat, että se venyttää, eli se joutuu nostaa se selkää ylöspäin. Ja sit sä otat aika rauhallisia askeleita, että sä tunnet, että se oikein kunnolla kantaa se poni. Molemmilla on. Sitten samalla houkuttele sitä sinne pyöreälle kaulalle. Houkuttele pyöreälle kaulalle. Noin, oikein hyvä. Ja sitten taputat sitä. Ja tässä pidät sitä. Koko ajan se pysyy siellä. Pysyy siellä.